Rally-Corso-shopissa tänä päivänä säädettiin tämmönen Ford Fiesta Rally 4-luokan auton pyöränkulmat. Ja kaverina tässä oli Jari Huttunen, jonka varmaan monikin tuntee tästä rallin saralta. Joo, terve vaan ja kiitoksia. Helpotti meitä paljon, saatiin täällä kohilleen pyörät. Kyllä, meillä on tässä modernit pyöränkulman suuntauslaitteet, niin näillä on hyvä laittaa tuommoiset peruspyöränkulmat ja joskus sitten vähän voidaan mittailla hankalempiakin asioita, mutta pyysin Jaria kertomaan nyt tästä Rally 4-luokan autosta. Jari on itse ajanut R2-luokan autolla. Ja mikäs näissä on nyt erona tässä vanhassa R2 ja nykyisessä Rally 4-luokan autossa? No suuri erohan taitaa olla nimi. Vähän nyt on tietysti uudempia autoja. Tämäkin on 20-vuosimalli auto minun maksun mukaan. Ja siinä on periaatteessa hyvin samanlaisia. Silloin oli minun aikana, mulla oli Citroen se auto, millä ajoin segmentaalivaihelulaatikko. Näyttöä vähän siellä ja kunnon kaaret ja tavallaan aina kilpa-auto kaikin puolin. Tässä on ero, tässä on liittoinen turbomoottori ja minun aikaan niissä ei ollut turboja vielä missään autossa. Tonni 600 siellä oli minun aikana nämä autot. Aika paljon eri kuulosia ja kyllä nämä nopeampia on paljon. Vauhti on lisääntynyt, että alustatekniikkako on kehittynyt vai onko näissä nyt tullut sitten moottoritehoa lisää tämän turbon myötä? Ainakin tehoja on tullut lisää ja alussa vaikea sanoa. Kyllähän silloinkin oli kaikki periaatteessa samat systeemit kuin nykyisinkin, mutta onko niitä nyt saatu enemmän kohdalle vai ei, niin en tiedä. Kyllä, kyllä. Ja tämä yksilö oli vissiin tullut Fordin Puolan tehtaalta, tavallaan niin kuin tehtaan valmistamaan kilpa-auto. Kyllä näin, minä ymmärsin. Tässäkin touhussa niin tämä on jo ollut tuossa kisakäytössä ennen kuin tuli meille sitten tähän omaan. Kyllä, kyllä. Nyt on tulevana viikonloppuna Kuopio SM-ralli, missä pätkä numero 8 ajetaan Rally-Corso-shopin nimissä ja tämäkin Vili Hakalan Fiesta on nyt sitten siellä kilpailemassa ensimmäistä kilpailua tänä vuonna. Minkälaisia varusteita tämmöisen ralliauton tavaratilasta löytyy sitten? Kerrotko meille vähän enemmän niistä? No sehän on vähän yksilöllinen, miten se haluaa varustella, mutta meillä nyt on perus renkaanvaihtakamat, puuttipyssyä ja tulkkia ja vararengas nyt ei ole paikallaan tässä. Ja sitten voi ottaa vähän jotakin työkaluja tai varaosia, mitä haluaa matkaa. Meillä on tämmöinen laukku täällä ja sitten kypärän säilytyspusseja. Mukaampi siirtymällä ei tarvitse polvissa pitää kypäriä. Ei sen kummempia varusteita täällä. Kyllä. Kypäriä ei taida tuolta ohjaamon puolelta saada tuohon pussiin laitettua. Ei. Joutuu käymään tässä tavaratilan puolella pyörähtimässä. Kyllä. Ja sitten tässä nyt on hieno, mutta mun mielestä hienot nuo tankkausliittyvät tästä tankataan. Harvemmin paljon haisee bensa täällä autossa kuin kuivat liittyvät. Joo, kyllä. Kyllähän tämä on selkeästi tämmönen moderni kilpa-auto. Hienosti rakennetun näköinen laite ja kaikki näyttäisi olevan tip-top. Mitäs meillä löytyy tästä konehuoneen puolelta? Siellähän meillä on moottorin poikana. Sylinteri puuttuu. Periaatteessa noin niinku perustuu vakiomoottori, mutta on sitten muistettu ihan kasti voimaa. Niin, minkäs verran näistä nyt niinku valmistaja luppaa, että lähtee tässä luokituskunnossa moottorista tehoa? En nyt ihan ole sitä varma, mutta olisiko se luvannut 220 hevosvoimaa? Niin, kuitenkin plus 200 hevosvoimaa, niin sehän vie jo ihan mukavasti tämmöistä pientä. Niin, kyllä. Ja sitten se on aika raju tuo vääntö tuon turbo ansiosta, että se matalilla kierroksilla on ja on paljon voimaa ja varsinkin vääntöä, niin se tuntuukin jopa tehokkaammalta, mitä se on. Niin, minkäs verran siihen on vääntöä ilmoitettu? En muista ilmoitusta, mutta veikkaa yli 300 nyttöniä on. Joo, se on kyllä jo ihan hyvä lukema. Kiitoksia Jari tästä Fiesta-esittelystä. Kiitos.